Mikä on? Ei jaksa. Kuulkaas, joki on tässä aivan lähellä. Minä väitän, että tuon kummun takaa se näkyy jo. Herkele, jos kaikki puheet pitäisi paikkansa, niin Kittilähän siinä olisi. Insinööri Leer, eikö me voida jäädä tähän? Vajaa tunti enää ja iltapuuhiin. Sitten on päivä tehty. Jos kerran ei pitempi matka on, niin kai nyt perkele on sama, kun mennään kerralla perille asti. Jos minä otan tämän Mannisen repuun. Menkää perkele! Siis sanotaan, että lähde Tenolle pussittamaan satana kultaa. Eikö sitä löydä itsesi jostain helvetin vatukosta? Ja jyvä ei ole löytynyt. Jos insinööri yhtään muistaa, ja oli vähän puhetta ruuastakin. Katoppa mitä löytyy. Manne, perkele. No nyt jo vetämään. Mallia Suomen suurruhtinaalle, hänen keisarilliselle majesteetilleen Aleksanteri toiselle ja ruukinpatruuna Gustav Vasa-Tjärnalle, joka niin... Elähän nyt, Frans, lasiski on ihan tyhjää. Kaunokaiseni, täyttäisitkö lasini, ettei tule tehtyä majesteettirikosta? No, Björkundi, vähän pienempää. Hyvä mies, enhän minä. Eikö se ole Lepistön missi? Mitä? Kaveri. Muistatko? Kaveri Jussi. No mitäpä mies? No mitäpä tässä? Tuli Ruijasta. Panivat perkeleet maihinkin sen kautta. Vettä holo. Kyyppäri hoi! Otatko fingerboardit, jos pistoo vaan? No jos, lasillisen. Etkö sinä ollut ennen olemassasi merillä ja siellä Kalifornian kultahommissa? No joo. Tuossa luin lehdestä, että joku parkki on tulossa möljää, jos sais vaikka pesti. Jaa.
Ootko kuullut, että se norjalainen kävi kultaa kaivamassa Lapissa? Utsjoella. Olihan siitä lehdessä, vaan eipä ole aikoihin kuulunut mitään. Te olisi ollut pelkkiä puheita taas vaan. Eläpä sano, kato. Se löytö oli Suomen puolella. Ja siellä on tänä suvena käynyt tutkijat ja insinöörit aina Helsingistä asti. Älä saatana. Katoppa. Minähän kyllä tiedän, mistä se norjalainen sitä kultaa löysi. Siinä on kartta ja tarkka. Et suinkaan sinä oikein maksanut tästä. En. Juu. No joo. Ei sillä Tenolla mitään ole. Niille herroille käy niin kuin viimeksikin, kun kolusivat Kemit ja Kuusamot, että enempi ne sinne rahaa kylvää kuin mitä ne sieltä saa. Etkö sinä kuitenkin itse sanonut, että Lapissa on kultaa? No siellähän on, mutta ei Tenolla. Katso, se on väärän sorttista ja muotosta se maa. Sanotaan, että nyt on maan parhaat miehet liikkeellä. Kyllä kai, juu. Tässä on kuule kartta, josta kannattaa jotain maksaa. Joo, katsos kun tuossa on Rovaniemi. Siitä me lähdetään nousemaan Ounasjokin vartta ylöspäin. Kittilän ohi. Veneelläkö mennään? Ai vastavirta. Niin. Talvella. Ei kuule, kyllä me mennään ihan suksi. Suksi? No mitä se nyt sitä lasia lenkottaa? Häh? Saua on kuin saunassa. Täältä Luoteen Imalonjoen kanjoneista, kun lähtee koluamaan, niin siellä pitäisi tärpätä, jos missä. No, katsos, tuohon on oikein joku postipolkukin merkattu. Joo. Imalonjoki. Imalonjoki ja Kyrö. Sieltä sitä pitää lähteä etsimään. Ja kuule, tämä homma me aloitetaankin Oulusta. Linnankadulta. Minua kiinnostaa kovin tietää, mihin te perustatte tämän hakemuksenne, herrat Ervasti ja Lepistö. Anteeksi. Meillä lukee siinä, että me etsitään Kuusamosta. No sehän nyt on tutkittu läpikotaisin, jos mikä. Ja maan muilta alueilta se kyllä lukee siinä. Amerikassa piti olla etsintälupa. Aina. Eikä me sille Tenolle mene, missä herrat kaivaa. Herra kuvernööri, se on nimenomaan etsintää varten se lupa. Eikös sellainen pidä olla? Minä lähetän tämän teidän hakemuksenne Vuorihallitukselle. Jäämme sitten odottamaan vastausta. Nordberg, se till att den här ansökan går med första postförsändelsen imorgon. Kyllä se on sillä tavalla, Lepistön poika, että me lähdetään pohjoiseen. Just. Muista! Mä tuun heti takaisin tänne. Täällähän on reipas meidän. Äijät ne mättää lapiolla sorapuiseen ränniin. Pitkän sitten on hunningolla, kun juovat itsensä känniin. Rallati, rallati, rallalla, ralla Kaisa se rallattaa, kun se taittaa koivusta vihtaa. Kaunis poika Kaisan sai, jos vain kosia uskaltaa, eikä kultansa pihtaa. Rallatiraa ja rallalla, kaikki ei Kaisalta saa.
Kaikkea se maa päällään kantaa. Linnaa tuolla ne johtaa. No, anna nyt olla, Jaako. Sehän on komea ja verevä nainen. Mitäs me otetaan? Meidän on päästävä rahalliseen työhön, että saadaan varusteet. Ja sinä lopetat tuon juomisen. No ilman muuta. Mihinkähän mekin töihin päästään? Sinun torpalleko? Torilleko mustuneita perunavarsia kaupan? Eikä kun Lapaluodon möljälle. Parkkia purkamaan. Se on kuule kauheaa työtä merimiehelle. Jos on pakko, niin on pakko. Tässä on sulle rahaa, että pärjäät. Sinä lähdet nyt siskolikan luo ja otat kantturan mukaan. Miksi minä sen sinne vien? Hyvähän meidän tässä on olla. Minä myin talon ja osan tavarasta. No miten muuten me Nissen kanssa päästäis matkaan? Aina pitää lähteä ja minä jään tänne. Eikä ole taloakaan enää. Että minä vihaan sitä lepistöä. Yhtä ainutta talvea tässä olisi enää pärjätty. Näitä sinä tuo nyt itekin. Tässä on sulle rahaa, että pärjäät siihen asti, kun minä tulen takaisin. Ihan suotta sinä Nisseä siinä syytät. Toisten nurkkiin pitää taas lähteä. Minä laitan sulle talon. Saat nähdä. Sinne Lappiinko? Ei. Eipä kun Piippola. Jos ei nyt ihan kaksivuoninkisen, niin komian kumminkin. Odota. Näin sun saatana sukses. Kevät on vähän varhaisessa. Takaisin tullessa lunta kyllä. Sitten kun herra ehtii, niin seuraa perässä. Odotan. Satutko muuten olemaan kuulolla, kun kertovat, että tässä lähellä niin sujet oli syönyt hevoselta pään, kun se oli vajonnut suuhun? Jaako, hei. Kyllä minä ne kannan itse. Oota! Olisiko tuo nyt sitten oikea tunturi? Ei. Se on vaara. No missä niitä sitten on? Katoppa siitä.
kimppuni! Minä äikköön! Minua ei... Mikä? No, se sulle mitään pahaa tehe. Sehän on aivan kohmeessa. Pitääkö se juuri tähän tulla? Nämä pitää tappaa yhdettömiin, jumalauta. No, sen on meidän nuotio lämmittänyt tietenkin. Se on nukkunut tuossa louteella meidän kanssa ja nyt sinä hölmö menit ja tapoit meidän petikaverin. No voi sun saatana! Mikä mies? No katon nyt taas! Pitääkö sun perkeleen perässä koko aika juosta, ettei kaikki mene päin helvettiä? Jollet sinä ole jatkuvasti turvalla suossa, niin sitten sinä ääliö ravistat kelosta latvan nuppisa. Ravista minun puolestani. Mutta pitääkö sinun perkele sotkea menokin asiat? Eihän tällä kartalla tee enää hevosen persettäkään. Onko tämä käärme? Onko? Ollut kyy, mitä sinä hölötät? Asiat nyt ei aina vaan oo sitä, mitä ne näyttää. Jokikin on alussa pieni puro. Ja Ivalojoki voi ihan yhtä hyvin olla tuo puro tuossa kuin mikä muukin. Mutta kun se nyt ei vaan ole. Voi Jaako. Kyllä sä nyt jotenkin voisit myöntää itsellesi, että tämä tässä nyt on vaan pelkkä käärmeen nahka. Ja tuossa se on tunturi. Niin silloin tuo pieni puro, se voisi virrata pohjoiseen. Ota kahvia, äläkä rupea tappelemaan sitä. Kuule, kyllä se taitaa olla niin, Lepistön poika, että tuolla on tunturi. Oudin asuntoa tässä haetaan. No se on. Omia talo. Et voi erehtyä. Kiitos. Pam pam. Pyydetään auttamaan ja edistämään. Joo. Woodcough. Lambsdorff. Nämä on ilmiselviä ryssiä nämä. Eikö niille enää Siberia riitä? Nämä on laiskoja miehiä nämä. Ja ahneita. Auki se on. Päivää. Aksel, perkele! Här springer all världens ryssar och du sitter bara i köket och vräker i dig sylt. Että hän on rysse. Han är inkvarterad hos Alamaula i Kallo. Manninen. Det ser jag väl. Men din uppgift är att sitta på kontoret och hålla vakt när jag är sjuk. Iväg med dig! Allé! No, milläs asioilla se Manninen liittyy? Herra nimismies, minä ajattelin kysyä, että pitääkö siihen kuulen sitä ihan tosissaan olla lupa? Eikö se ole muutettu niin, että jokainen saa ihan luvan perästä kaivaa? Muuttu se. Senaatti peru yllättäen yksityisiltä etsintäkielon viime joulukuussa. Mutta tulevalle suvelle ei kerkiä millään lupia enää saamaan. Sinulla lupa metsästä. Kuka sitä käy tarkastamassa, jos sinä satut potkaisemaan turvetta sorakasan päältä ja siihen on jostakin ilmaantunut kultaa? Häh? Minä täällä käydään vilkaisemassa vähän tarkemmin niitä viime kesäisiä paikkoja. No Lutoltahan minä löysin 65 kesällä merkkejä kullasta. Sekin on siellä vuorihallituksen kirjoissa. Eihän ne semmosesta perusta.
Nyt niitä on iteltä kielletty kaivaminen, kun valtiolla ei ole rahoja. Mutta kyllä jos joku löytää tätä kunnon kassi, niin heti ne on hyökkäämässä sekaan. Saatana! Kun jaksasin vielä, niin minä kyllä tietäisin, mitä tekisin. Minä jouvan nuoremmakseni sinne. Tulet sitten kertomaan minulle. Kuulepa Nisse. Sano aina, kun vaihdat paikkaa. Kannat vaikka omalle kohdalleen tuohon rantaan, niin pysytään jotenkin kärryillä, että mistä mikäkin on. Tuo Lapio kerrallaan vähän hidasta. Jos se oikein kilahtaa, niin me rakennetaan ränni. Siihen kohdalle otetaan purosta vettä. Minä lähden vielä alajuoksulta katsomaan. Niin. Missä? Mitä? Haluatko saada veret kiertämään? Jumalauta, Jaako! Se on yhdellä vaskoonilla. Ei voi olla totta, jumalauta! Meidän!
Toppaita. Tää on noin isoja pesä. Mitkä menee välistä? Menkö perkele. Puhu sinä nuo roippeet. Kahdesti kirkastettua. Edellisessä rännillisessä oli ainakin 30 rammaa. Suurin piirtein. Mitähän tässä lienee? Jaako, hei. Onko sulla se kulta missä? Näytä. Tää kun siinä on ainakin kilo, ellei enemmän. Siinä on 3000 markkaako ainakin, vai mitä? Ajattelepa. 10 päivässä 10 rengin vuoden palkka. Mietipäs sitä. Ja jumalauta, Jaako. Ja me painettiin ja purettiin siellä möljällä koko talvi 2 saalla. Annas nyt pois. Hiljaa. Herää. Mitä? Hiljaa. No on kyllä ryssiä. Mitä ne kaikki tänne tulee? Nyt lähdetään nimismiehet tekemään valtausilmoitus. No heti huomispäivänä. Eikä kun nyt. Mut päällis. Tänään tuonne. No niin. Hyvä on. Minä panin toisen pallon sillä tavalla ovelasti piiloon, että kukkaa ei löyä, jos ei tiedä. Ensimmäinen kullanetsintäyhtiö. Ervasti ja Lepistä. Ei ole enää. Eiköhän se tämä ole.
Sisään. Iltaa. Iltaa. No mikä se miehiä tuo tähän aikaan virkamiehen luo? Anteeksi, että häiritään. Mutta kun olisi kulta-asia, pitää kuulemma heti ilmoittaa. No käykäähän veremmällä. Ettekä te venäläisiä ole? Ei olla, ei. No silloin työ ootte lepisty. Ja tuo toinen on Ervasti. Niin, taikka toisinpäin. Miten nimismies tietää meidän nimet? No kun kullasta on puhe, niin kyllä se täällä Kairassakin tieto kulkee. Mutta sitä en tiedä, mitä se hyödyttää, että joka äijä käy täällä ilmoittamassa pulveripaperillisen kultaa. Tämmöistä asiaa. Saanko pyytää herroja siirtymään tuonne konttuurin puolelle? Olkaa hyvä. Minä sanon vaimolle, että hankkii jotakin haukattavaa. Ottakaa tuosta vähän vahvistusta. Ska koka lite kaffe? Och säg åt Hilla att hon bäddar för 2 i boden. Du kan inte sova här. Jag vill inte ha sådana där Gör som illaluktande... jag säger, Gertrud. Kylläpä se nyt kestää. No niin. Niin, mikä se olikaan tämä teidän paikka? Porttikoski. Porttikoski, niin. Porttikoski, niin. Se on kolokonlainen paikka. Tottuu siihenkin. Onhan ne jotkut päiväkaupalla maa allakin. Niin vakiilit, niin. Eikä kun kaivoksilla. Niin rauta. Ja hiili. Ensi kertaa minä kuulkaa Kalavaalla kultaa punni. Mitä se näyttää? Kyllä se yli 2 kiloa näyttää. Kohta. Tämä ei ole ihan tarkka tämä vaaka. Muutamassa viikossa kaivettiin. Pieppäs nyt suus. Kai te jäätte tänne yöksi. Ei tältä kylältä toista kortteria mistään löydä. Pannaan teidät aamulla sitten veneeseen, niin pääsette kyydillä etelään. Mikä ettei, kunhan siitä ei ole liikaa vaivaa. No paskan kun vaivaa siitä on. Piika on teille jo petannut luhtiin. Mitäs me tämän lupa-asian kanssa tehdään? Se onkin toinen luokka. Tämä on nyt sen verran iso paukku, että parasta olisi, että menisitte itse sen kullan kanssa Ouluun pyytämään kuvernööriltä leima. Ja minä voisin antaa teille tuon kartan mukaan, mutta kun se on minulla ainoa. Mutta voittehan te tehdä sitä mallin omalle paperille. Niin saadaan sekin juttu sitten Jetsulle. Ilman muuta. Kiitos vaan. Minä laitan tämän Lohinilan Sepon mukaan soutumieheksi ja Olavin, niin ei ole mitään pelättävää.
Mutta Kemistä Ouluun vaikka juokset ja olet siellä viimeistään 5 päivän päästä. Se on maanantai. Joo, mutta minkä tää yöselläkään pitää ajaa? No menkää nyt! Ja suvantopaikat sauvotte, ettekä vaan laske. Ja sinä, Lohiniva, hoidat tämän asian. Kuulitteko? Joo, vain me hoidamaan tämän asian, just niin kuin Vouti käski. Snälla du. Blås! Kom inte hit med det där ljuset, de kan se oss. Snälla Konrad. Jag vill att du gör dig av med de här gubbarna här på gården. Jag är rädd för dem. Jag har varit där före dem. Det vet alla. Alla i världsstyrelsen också. Vad kan sådana etelävariksia åt mig? Nu gör du fel, Konrad. Kvinna. Om jag säger så du till och med sjunger. Om jag säger basta. Anteeksi, että tänään vähän kesti. Poika joutui lähtemään perukirjoitukseen enontekijälle ja vei ainoan veneen. No, ei tässä ihan jäniksen selässä olla. Kiitoksia vaan. Ja Nilla vie teidät turvallisesti Rovaniemelle. Sieltähän te pääsettekin sitten. Kyllä. Rouvalle vaan kovasti kiitosta. Vielä kun pääsis joku päivä kuulemaan hänen lauluaan, niin sehän se olisi oikein hienoa. Kiitos. Ja jos menette tätä kautta joskus Yliperällä, niin käykähän torpassa. Ilman muuta. Turvallista matkaa. Kiitosta vaan. Hyvä isä, näykön. Pullut painan pois. 2033 grammaa. Kun käskettiin ilmoittamaan, että mitäs tämän kanssa nyt pitää tehdä? Se ei ole kruunun asia. Teette niin kuin parhaaksi näette. Mistä tämä löytyy? Mä oon Ivalojoelta pääosin tuosta Porttikosken paikkeelta. Hetkinen. Ovatko herrat nyt aivan varma? Tämä alue on nimittäin jo vallattu. Mitä? Kuka? Tuo alue on eilen aamulla vallattu Kittilän kruunuvouti Konrad Plantingin nimiin. Eikä ole. Eihän se voi olla. Missä välissä se olisi Ivalojoelle ehtinyt? Hänen poikansa kävi eilen jättämässä anomuksen kaivospiirin perustamiseksi Ivalojoen Porttikoskeen Inarin pitäjässä. Ei voi olla totta, herra kuvernööri. Kyllä. Näin se on kirjattu. Siis me tehdään työt. Ja tämä lapamato panee poikansa valehtelemaan, että se onkin niin. Eipä niillä kuitenkaan ole kultaa näyttää. Näyttää oli. Mutta sen verran vähän, että eivät voineet jättää tänne. Esittävät vaadittaessa. Ne on tietenkin varastaneet sen meidän pussista. Muistatko, Jaako, sehän jäi siihen pöydälle. Sinä olit niin mielinkielin. Sen saatanan akan laulua olisit halunnut jäädä kuuntelemaan. Hyvät herrat. Minä en virkamiehenä voi ottaa kantaan puoleen eikä toiseen. Mutta minä otan ilmoituksenne vastaan ja se kirjataan säädetyssä järjestyksessä lääninviraston diaarioon. Oikeus sitten viime kädessä ratkaisee. Mikä oikeus? Oikeutta tässä ole sen paskan verta. Oliko sillä Plantingilla mukaan joku lupa? En minä vaan ole kuullut. Mitä virka on tuommoisella paperilla, kun kuka tahansa herran kekkana voi tulla ja pyyhkiä siihen perseensä ja sanoa, että kappas vaan. Minä leimasinkin sen itselleni. Ei saatana. Pitäkää lappunne.
Nyt mennään. Jaha, Nordberg. Hur tror ni att det här ska sluta? Tämän kesän perästä minä lähetän sulle 2000 lisää, niin teemme oikeat paperit sitten. Sopii. Mutta se pellon minä kyllä pian itsellä, se on selvä. Pia. Mutta Ailille sanot, että talo on hänen, niin se saa paremman pää. Ole huoleta. Minä laitan Lika heti perään katsomaan, että Aili pääsee tolpille. Ja onnea niihin kultahommiin. Kiitos. Anteeksi. Kesti vähän kauan. Apteekista sain lääkettä. Nyt varmasti selviää. Et lähtisi. Oli sinusta täällä huoli pidetään. Matias lupasi lähettää likkansa heti huomisesta sinua katsomaan. En minä itseäni ajatellut. Sinä se siellä Haaskiolle menet. Hoit sitä yhtä ja samaa. Koko ajan. Kuinka kauan me ollaan oltu naimisissa? Melkein 19 vuotta. Siitä ajasta olet ollut puolet pois. Ainakin. Kun olit merillä, niin sen vielä ymmärsin, mutta kullan perässä juokseminen. Älä Aili sano noin, kun sinun takias tämän kaiken teen. Jäisit sitten kotiin. Minä tulen takaisin ennen lumia. Onnea yhtiöllemme. No niin, Konrad, jos sinä nyt kirjoittaisit nimesi. Tuokaas kortteliviinaa tälle kultakeisarille. Minä maksan. Kyllä minä itse viinani maksan. Maksatko sitten minunkin viinat? Älähän nyt kehtaa. Meillä on tässä vähän asioita kesken. Kuule, meistähän voisi tulla vaikka naapurit siellä Ivalojoella. Katoppa, kultaponssari. Oot joutanut köyhien pari. Maksa velkas. Mitkä velat? Mitkä velat? Minähän sinulle neuvoin sen kultapaikan. Ja annoin kartan ja maksoin vielä viinat päälle. Siinä on sulle viinasta. Muuta velkaa mulla ei sulle ole. Älä kuule äijä aloita. Meet kaveri omaan pöytästä mäkettämästä. Etkä ota enää tai jäät kelkasta. Semmoinen kartta, että siihen voi pyyhkiä perseensä. Käy jokainen perille löytää, kun seuraa muitten perässä. Kaikkihan sinne on lähdössä. Niin, mutta mistä sitä kultaa löytyy? Et näyttäis vähän paikkoja, kyllä minä maksan. Itse se on kuule monttunsa kaivettava jokaisen. Niin, totta kai. Voin minä sen verran sanoa, että meillä on hyvä paikka Porttikoskella. Se on meidän.
lähtää kauhomaan kultaa! Sinä Kaunokaiseni, onko kaikki hyvin? Pitäisikö lähteä saman tien? Meillä näyttää sulla ihan monta. Meillä on ainakin 200 koskea takana. Ja olo on kuin rusinalla. Jotain pitäisi saada kurkkuun. Onko viinaa tai olutta? On tuossa mäellä kapakka. No mitä tässä vielä seistää? Vuorimestarin väki tulee ihan justiinsa. Pitäisi mennä valtaukselle katsomaan, kannattaako siellä edes kaivaa. No onko sitä löytynyt mitään? No ei vielä, mutta ei sitä tiedä. Huomenta Lepistä. Miten meni yö teltassa? Helvetin kylmä. Ei se paljon kaksisempaa meilläkään ole. Sanovat, että huomenna vasta päästään lämmittämään muuria. Nuorempi planttikin karkas keskellä yötä leipomaan, kun ei enää kärsinyt vilua. Mitä sä sanot? Milloinkas se kusiruutta on tänne ehtinyt? No, se on ollut täällä jo kuukauden päivät. Valvomassa rakennustöitä, kun vouti huonejalkaisen ei itse pääse. No voi sun saatana. Kai te pojat sen tiedätte, että vanhat valtaukset ei enää päde. Nyt tuli niissä kiire. No minkäs se tämä on? Kuuluu kruununvouti Plantingille 7.5.1870. Heti alkoi taas rosvohommat. Kuuluu ensimmäiselle kullan etsintäyhtiölle, jonka valtuuttamina löytäneet Ervast ja Lepistä. 9.5.1870. Minun on lähdettävä takaisin Ouluun. Jää sinä tänne vartioimaan paikkoja. Jos luvat tulee sillä välin, näytät ne ja paalut tarkastajalle. Minä menen puhumaan vaikka kuvernöörille, että pitääkö meidän taas vettää ne rosvot raastupaan. Jaako, hei. Mehän voitais tietenkin jättää nämä näille ja etsiä toinen paikka. Kato, jos täällä ylipäätään mitä on, niin mehän se löydetään. Minulle kun ei vittuilla. Plantingin maine geologina on kiistaton. Minä en jaa oikeutta, mutta minun sympatiani on teidän puolella. Koko kesä mennään Tärviölle, kun minä joudun juoksemaan tätä väliä ees taas. Teidän etsintälupanne on vuorimestarin hallussa ja matkalla Ivalojoelle. Ja se on ensimmäinen etsintälupa, mitä ylipäätään se on myönnetty. Minä laitan teille mukaan henkilökohtaisen kirjeen, jossa pyydän vuorimestaria selvittämään tämän asian juurta jaksain. Manninen. Terve, Manninen. Pitkästä aikaa. Istu alas, ota kahvia. Terve. Olisi pitänyt arvata, ettei teitä mikään täältä pois pidä. Taitaa mennä liukkaammin kävelypelillä tämä taival. Sen nyt tietää. Teillä riittää vielä koskia kiskottavaksi. On siinä välissä vielä umpisuotakin vedettävänä ainakin pari virstaa. Eikä riitäkään. Eipä käy kateeksi. Et ottais vietäväksi lupapapereita Teslöville. Siellä jo varmaan odottavat. Ne nyt ei mitään paina, kuormaa vaan. Sisään. Iltaa. Onko Teslöv täällä? Se meni jotain mittaamaan. Saako tältä leiman lupapaperi? Mulla on siellä paalut valmiina. Joo vain.
Ne täytyy näyttää vuorimestarille, kun teettää rotokolla, mutta voisin nyt leimata. Onko sitä nuorempaa plantingia näkynyt? Se vettää puuta niiden valataukselle. Passaako neitille rintasokeri? Ei se ota. Tuossa on. Mulla on tässä näitä lupia enempikin. Voin vie mennessäni tähän lähelle ja Ervastille. Mutta loput saavat hakea täältä. Ervasti on Oulussa ja Lepistellä on teltta tuossa vieressä. Jätän tämän laukun sitten tänne. Jätä vaan. Ja sano Teslöville, että siellä toittana. Et rupea vehtaamaan näiden lantajätkien kanssa. Ihan mä tehnyt mitään. Minä jo leimasin oman luvan. Eikö ne herrat jo pian tule, että päästään mekin kaivuun alkuun? Viimeistään huomenna. Terve. Ole hyvä. Kiitos. Miten matka meni? Siinähän se. Onhan se Ervasti semmonen vänkyrä, mutta toisaalta sen parempaa ystävää et löyä. Summa summarum. Homo homini lupus. No joo. No nyt sieltä tullaan lujaa. Mikä helvetin mustalaisleiri tuo on? Onko ne päästä aivalla? Pojat! Missä pojat?